Epävarmuus ja vastoinkäymiset tuovat usein mukanaan koko kirjon erilaisia vaikeita tunteita. Pelkoa, ahdistusta, vihaa, surua, syyllisyyttä, yksinäisyyttä, pettymystä, turhautumista, hämmennystä ja paljon muuta. On täysin normaalia haluta eroon vaikeista ajatuksista ja tunteista. Ja useimmiten mielesi toimii juuri niin kuin se on ohjelmoitu. Se etsii sinulle ulospääsyä tilanteesta. Poistyöntäminen ja kieltäminen ovat tyypillisiä mielen toimintaohjeita vaikeaksi kokemiemme tunteiden ja ajatusten kanssa. Saatat käyttää apukeinonasi huomion siirtämistä muualle, pelaamista tai päihteitä turruttamaan oloasi. Saatat alkaa toivoa ihmettä, jolla tilanne palautuisi ennalleen. Kenties saat helpotusta olosi järkeilystä ja tosiasioiden kertaamisesta tai jatkuvasta tiedon etsinnästä. Ehkä reagoitkin kriisitilanteeseen yltiöpositiivisuudella. Normaalissa arjessa positiivinen ajattelu voi toimia kannustavasti ja auttaa eteenpäin, mutta kriisin pahimmassa vaiheessa siitä voi olla enemmän haittaa kuin hyötyä, jos siitä tulee vain yksi tapa paeta omia todellisia tunteitaan vähättelemällä menetystä ja sitä koskevaa surua. Jos noudatat mitä tahansa näistä mielen ohjeista ja ryhdyt välttelemään ja kontrolloimaan luonnollisia tunteitasi, tuskasi saattaa muuttua pitkäkestoiseksi kärsimykseksi. Kun tarkastelet kokemuksiasi rehellisesti, huomaat todennäköisesti, että vaikka olo hetkeksi helpottaisikin, välttely ja kontrollointi eivät kuitenkaan ole poistaneet tai tuhonneet näitä tunteita, vaan pian ne taas nousevat pintaan. Et siis ole epäonnistunut, jos et pystynyt pitämään tunteita ja ajatuksia kurissa. Se on mahdoton tehtävä joka tapauksessa. Entäpä jos kokeilisit antaa näillekin vaikeille kokemuksille, ajatuksille ja tunteille hiukan tilaa? Voit aloittaa sanomalla itsellesi. Huomaan, että minulla on nyt sellainen ajatus, että en selviä tästä. Huomaan ajattelevani, että tämä ei koskaan lopu. Jos otan tuon ajatuksen tosissaan, niin mitä siitä seuraa? Viekö se kohti minulle tärkeitä asioita?